Panenko kahtia? Ei tarvitse, kyllä se menee kokonaan. Iso kuori kyllä se menee. Eikä sinä mitään. Jaha, no Kyllä. sillä lailla. Sinä mitään. Onko niitä sorsia tullut? No minä kun on sorsamiehiä oikein ottu, kun mulla on jäniskoori, niin mä jäniksiä etupäässä vaan pommittelen. Just, no Niin. niin. Mä täällä käyn. Silpattaa. Ei, Tuliko sulle muuta vielä? No en minä muuta tällä kertaa. Täytyy lähteä viemään annosta sille koorille. Aivan, no 2 markkaa 80 penniä. Joo, tosiaan. Päivää. No niin, ja mitäpäs niin kuin laiteltais? Sitä on alkuunsa pullo pilsneriä. Entäs tuliko sinne kaljaa? No ei minä... Terve. Terve. Joo. Mitäs Norttia, kun sinä mennessä? Norttia kuule, jos annat yhden topaan. Kartu. Toppa riittää. Joo, kiitos. Kuule, minä ottaisin niitä panoksia. Tillaisitko mulle jonkun 50 kappaletta? Joo, kyllähän se sopii. Kuule, onko sulla siinä luvassa varaa vielä minulle? Onhan se ottaa 200 paukkua vielä, eikö se vaan... Kyllä minä muistan, että siinä olisi 180. Aha. Tillaan 50. 50, selvä. Pannaan tilaus. Joo, no minä ottaisin, otatko sä 60 panosta mullekin? Siis 110 yhteensä. Joo, tilaa pois. Selvä. Pannaan tilaus vetämään. Pannaan nämä nyt kaikki laatikkoon. Missäs ne pullat oli? No helvetin karvamato, kun ei lähde pois. Ne pullat, joko ne... Minä ostan makkaraa. Joo. No onko niitä hirvenjälkiä näkynyt? No on sillä muutamia näkyy, että kyllä suku vielä on sen tässä. Joo, no meinaatko ampua? No eihän sillä kato, kun on luppua ollenkaan meidän. Päivää. Päivä. Ja mitäpäs laadittais? Makkaraa tuo Semmoista lenkkiä jottaa semmonen pien pala. Minkälainen pala tuo? Siitä jotenkin. No vieläkö sulla on se sama koira, joka niitä myyriä ajaa takkaa? Sekö koira? Niin. Eihän se ole kato ollut pari vuotta. Mulla on pari koiraa ollut se yle. No se Ja on laitetaanko kyllä. muuta? No ei nyt muuta. 82 Pilsupullon minä. No Pilsupullo. joo. No vielä joo. Joo. Minä jokolle puserota kattosin, jos... Kyllähän niitä löytyy täältä. on puhetta ollut niin monta kertaa. Sittenhän sinäkin pääset jäniskeiton makkuun. Kuulet, Joo, nyt ei on tarvi kuule. langalla pyytää. No eihän langolla saa pyytääkään. Nyt on kova rauta kuule. Joo. Nyt on semmoinen rauta, että nyt Selvä. kyllä se puottaa kuin vihriviselle. Jaa. Kyllä. No sehän on hyvä, että sullakin säkää käy. Joo, tässä olisi useampaa eri väriä. Mikä nyt sinua parhaiten miellyttää? Onko sulla näitä kokoja kanssa siinä? No joo, kyllä. Kuule, Pane 20 kiloa sokeria, 2 pakettia eivaa, 2 kiloa kauraryyniä ja tässä siinä vielä maltaita 1,5 kiloa parempana. Joo. Katsotaan, se nyt on 38, kun se on se numero. En muista, siitä on ollut puhetta niin moneen kertaan tuosta. 38. Olisiko tämä harmaa sävy sitten? Tässähän on kaunis. Tämä on justiin 38. Joo, kuule otetaan näin. Sitten se käy. Että se onnistuu sillä. Kato, ettei niitä hirviä hättyytele sillä. No sullehan se kuuluu. Sinä parattelee siksi vielä. No heipä. Heipä, kiitos. Saatanan kyllä. Joo, kyllä minä tämän puseron sitten. Ja. Näkemiin. No, hei. Joo, Eliska tulee illalla hakemaan rallilta, pane sinne. Jaha, pannaanko kirjaan se? Ei helvetissä kirjaa. Lapulle vaan. Selvä, joo, kyllä se järjestyy. Niin kuin ennenkin. No niin, samaan tyyliin. Selvä. No eiköhän sitä tuolla rupea pillua herumaan. No kyllä, minä luulisin. Ihan pakettiin se. Joo, no kiitos paljon. Kiitoksia.
Joo. Näkemme. Näkemme.